Kotelon tuista multa kanssa kysytään monesti, että minkälainen tuki on paras tai mitä mä itse käytän, niin mä itse tykkään käyttää M16 kierretankoa. Tässä on hyvä esimerkki. Eikä siellä on tuommoinen metallilevyn palanen noin 10 x 10 senttiä. Ja siihen on hitsattu M16 jatkoholkki. Ja sitten tuohon asennusvaiheessa siihen on laitettu pikkasen esijännitystä. Elikkä ne levyt niinku ihan pikkasen pullistuu ulospäin. Se tässä on niinku se pääpointti. Ja minkä takia tämmöinen tuonta toimii paljon paremmin kuin semmonen esimerkiksi levystä tehty. Mä toin tähän tämmösen mallikappaleen. Elikkäs tästä ne puuttuu toinen pää, mutta se nyt ei haittaa. Niin tässä on tämmönen pikkulevynpala, minkä on hitsattu puolikas M16 jatkoholkki. Ja tässä on sitä M16 kierretangon pätkä. Laitetaan tää sinne kohtaan, minkä me halutaan. Esimerkiksi tohon kohtaan. Ja sitten me vaan pyörietään tähän sitä esijännitystä hieman. Elikkäs nyt tämä on tässä löysällä, tämä näin. Sitten me otan tähän esijännitystä. Elikkä me ruuvataan tätä alalaippaa tästä kireämmällä. Joku kierros tai jotakin. Näin. Ja nyt tää on aivan jäykkä. Sitten me ruuvataan tuo vaan kiinni tuosta. Ja tämä ylälaippa kannattaa ruuvata eka kiinni ja sitten myöhemmin tuo alalaippa vasta. Elikkä se idea siis oli tuommoinen noin. Ja nyt on aivan jäykkä. Eikä josta yhtään tuo. Sitten nämä kannattaa vielä hitsata yhteen nämä kierretangot. Että se jäykistää kun näähän muuten pystyy, jos on pitkä kierretanko, ne alkaa joustaa keskeltä, niin ne pitää hitsata justiin yhteen, jos on pisempiä pätkiä näin. Ja sitten jos on tilaa eikä ulkonäöllä on väliä, niin ne voi löydä vaan ihan läpi asti vaan nuo kierretangot. Niin kuin tässä on tehty. Jos haluaa nopeasti tehdä ton noin, niin ja tuon sisäpuolelle tai vaikka molemmille puolillekin vaan sitten joku prikaat tuonne noin, niin tulee hyvä. Mutta joo, tämmönen systeemi. Ei ole sen monimutkaisempi. Toivottavasti jollekin oli tästä apua. Ja tämä siis tosiaan toimii, tämmönen ratkaisu. Toimii erittäinkin hyvin. Huomattavasti paremmin kuin mikään levytuki, mitä mä oon ennen käyttänyt. Tai näitä mä oon käyttänyt melkein 5 vuotta jo. Ja tosiaan M16 on se koko, mikä ei anna kovin helposti periksi. Mä oon käyttänyt ohkaisempiakin, mutta nykyään käytän M16 vaan, se on parasta.